tähän kommentin, niin sitten saat kysyä. Suora kommentti siihen, että tietyllä tavalla toihan oli vähän lohduttavaakin, mitä noissa tuloksissa nähtiin, että voisiko tulevaisuudessa tätä kommunikointia myöskin suhteessa isännöitsijämme myös muihinkin ammattilaisiin, jotka siellä esimerkiksi remonttityömaalla tekee töitä. Se, että noista tuloksista näkee sen, että tietotaso asukkaissa on nousemassa, siellä tuotetaan uusia menetelmiä. Meillä oli myöskin siellä semmoinen osio, jossa kysyttiin, mitä tässä ei tuotu esille, oli se, että mistä tietoa haetaan. Ja ihan selkeästi rajussa nousussa on internetin ja erilaisten esitteiden ja kirjallisen materiaalin käyttö. Eli tietoa haetaan ja sitä halutaan. Alan lehtiä luetaan ainakin sen tutkimuksen mukaan enemmän kuin aikaisemmin. Luetaanko? Hiljaisuus. Mutta olisiko se sellainen asia, joka ehkä tulevaisuudessa sitten helpottaa myös tätä yhteistyötä? Ilman muuta. Nyt ei tämä nyt ihan niin surkealta näytä. Ei. Nyt, ole hyvä. Niin, pääseekö tuosta pulmallisesta tilanteesta isännöitsijä tavallaan niin kuin helpommalla, jos myöntää tosiaan, niin kuin täälläkin on tullut, että tämä on mun autoala. Yhtiö palkkaa teknisen avustajan, joka tietää siitä, johon asukkaat voivat olla yhteydessä. Itselläni on tämmöinen kokemus, joka on kyllä pelastanut aika monesta ja asukkaat ovat olleet tyytyväisiä, koska he ovat saaneet puhua siinä asiassa asiantuntijan kanssa. Tämä on tämmöinen määräaikainen projekti ja ihmisiä löytynyt ja kyllä suosittelen ainakin omasta kokemuksestani tätä. Joo, ole hyvä. Tuohon isännöitsijän tehtäväkuvaan vaikuttaa tietysti hyvin paljon se, että mikä on yhtiön koko. Ja jos on pari taloa ja siinä toinen toimii isännöitsijänä ja tällainen, se ei ole. Silloin jos puhutaan isommista taloyhtiöistä, niin kyllä isännöitsijän rooli on selvästi toimitusjohtajan roolia. Joskus harmittaa se, että pitäisikö jokaisen asukkaan tuntea kaikki putkikorjausmenetelmät, kaikki rakennusmenetelmät. Ei suinkaan. Jos teistä joku omistaa Fortumin osakkeita tai Nesteen osakkeita, niin se saattaa olla, että teillä ei ole kovin suurta käsitystä niistä prosesseista, mitä siellä tapahtuu. Ai miten niin? Sama on hyvin pitkälti talossa, että tämä hallituksen tehtävä on osaltaan hankkia sitä taustatietoa, jonka varaan perustetaan osakkaiden tiedottaminen, ja isännöitsijä on toimitusjohtaja samalla tavalla suomalaisen osakeyhtiölain mukaan. Asunto-osakeyhtiölaki vahvistaa sitä vielä, tämä uusi laki. On toimitusjohtaja ja hänen tehtävänsä on hoitaa prosessit kuntoon, hoitaa kommunikointia ja katsoa, että oikeita asiantuntijoita löytyy jostakin. Hän ei voi olla joka paikan höyry. Täällä pyörii pää näin. Kommentti. Todellakin aivan järkyttävää kuunnella annetaan sille osakkaalle jotakin. Vaan kyllä se täytyy lähteä osakkaat, jotka maksaa sen koko systeemin. On ihan turha verrata joku Fortumin tai jokin muualle vastaavasti. Tällaisen asian. Kyllä on osakkaat, jotka ne maksaa sen homman. Heidän tietotaitotasoansa täytyy nostaa tällä informaatiolla ja viestinnällä. Ja heille täytyy antaa tietoa, että he voivat tehdä kunnollisia päätöksiä. Kyllä siinä on silloin niin kuin hallitus ja isännöitsijä leikissä mukana, mutta koko toimialan meillä täytyy olla sellainen toimiala, joka antaa tavallaan niin kuin sille osakkaalle sitä kunnollista informaatiota. On se sitten kirjallista tai elokuvaa tai tällaisia tilaisuuksia tai mitä muuta tahansa. No jos mennään siihen, mitä Kaila oli tuossa omassa esityksessä, niin tietyllä tavalla tähän tiedotukseen liittyy myös se, että se asettaa aika isoja vaatimuksia, tämä uusi asunto-osakeyhtiölaki. Eli muun muassa sen kautta, että siellä tulee se yhtiön valvontavelvollisuus, jolloin se kommunikaation täytyy toimia entistä paremmin molempiin suuntiin. Miten suurena haasteena sä näet, Kai, nimenomaan tämän tiedotuksen ja kommunikoinnin kannalta nyt, että tilanteessa, jossa se ei oikein toimi, ja jossa saadaan niin kuin eniten huutia juuri sen kommunikaation puutteesta, sille asetetaan entistä suurempia vaatimuksia tämän uuden lain myötä? No ehkä mä näkisin sillä tavalla, että tässä on niin kuin ainutlaatuinen mahdollisuus nyt käyttää hyväkseen tätä uuden lain voimaantuloa ja sen varjolla käydään aika paljon muitakin asioita lävitse kuin pelkästään nämä lain keskeiset muutoskohdat, että siellä päästään informoimaan monesta muustakin seikasta siinä yhteydessä, mutta mä tavallaan jaan tämän ajatuksen siitä, että osakkeenomistajan tietoisen nostosta, mutta kun valitettavasti kuitenkin tuolla reaalimaailmassa ollaan tilanteessa, että osakkeenomistajia iso osa ei kerta kaikkiaan kiinnosta. Ja sen takia tämä hallituksen ja hallituksen puheenjohtajan rooli on aivan keskeinen tässä, ja sen takia isännöitsijäkin joutuu ottamaan siinä väistämättä niin kuin sellaista roolia, mikä isännöitsijä välttämättä ei kuuluisi, kun siellä on niin iso passiivinen vähemmistö
riippumatta urakan suuruudesta. Että mehän puhutaan paljon siitä, että kyllä me sen pihakeinosta voidaan tapella 2 tuntia ja sitten putkiremontista, niin se menee sitten vartissa, jos vähän käristää tätä ideologiaa tällä taustalla. Niin tästä mä oon niin eniten huolissani, että jos meillä ei ole vastaanottavaista osakaskuntaa, niin on se keino mikä tahansa, niin se viesti meidän lävittää, vaikka ei edes 5 tiedotustilaisuutta.